Mä olen 38-vuotias vantaalainen perheenisä. Harrastan kuntourheilua ja olen tehnyt viime vuosina erilaisia ultrasuorituksia. Melontahaastella kerää varoja toiminnalle, jota haluan tukea täydestä sydämestä. Kunnon haaste vaatii myös henkistä venymistä ja siinä on myös aito epäonnistumisen mahdollisuus. Melontahaaste täyttää nämä kriteerit. Tein 2013 400 haasteen, jossa pyöräilin, meloin ja juoksin uuden lastensairaalan hyväksi. 2015 juoksin 100 kilometriä Hyvinkäällä haavoittuneen kollegan hyväksi. Pienperheyhdistyksen mieskaveritoiminnassa tavalliset turvalliset miehet ovat kavereina yksin lastaan kasvattavien äitien lapsille. Sairaalakommunitoiminta tukee lapsen paranemista. Ihminen on psykofyysinen kokonaisuus. Pieni ilo on iso asia. Mä toivon, että yritykset, yhteisöt ja kansalaiset lähtevät innolla mukaan keräykseen. Meillä on elokuussa 2018 Lahdesta Vesijärveä Päijänteen yli Jyväskylään. Nähdään sieltä!